Esimerkiksi mä ajattelen silleen, että mä oisin jo paljon isompi artisti, jos mä oisin niinku skinny. Että jos mä vetäisin tuolla minisortsissa, mä oisin laiha tai semmonen tosi niinku hoikka, niin mä oisin niinku, mä vittu run this game. Että silleen, en mä tarkoita, että kukaan pääsee sen keholla yhtään mihinkään. Että kyllä se talentti pitää olla siellä, mutta mä vaan niinku ajattelen, että mä voisin olla paljon menestyksekkäämpi, jos mä olisin niinku tietyn stereotypian näköinen. Ehkä myös, en mä tiedä vaikuttaako tää Algerian juttu, en mä tiedä onko Suomessa siis semmoista niinku, että jos sä oot niinku ihan suomalainen, että sä pärjäät paremmin. En tiedä, onko toi mikään juttu kuitenkaan, mutta siis ainakin toi, että jos mä oisin, siis se on vaan fakta. Ja sitten mä joskus puhuin tosta jonkunkaan, että mä niinku tuhoisin koko Suomen, jos mä oisin niinku semmoinen ihan hiton niinku laiha. Tiedättekö, mä vetäisin tuolla jotain Britney-juttua. Mut sit kun en mä oo se, niin mun mielestä sä oot niinku täydellinen ja upea, just niinku Sara B-nä, mikä sä olet.